Tämä sahka ei kyllä kovin monimutkainen ole. Jauhen lihaa, piristelee ja makarylliä poristelee. Elikkä makaronimössö. Sipulia ja pari tuoretta jallua sitten silppusin. Oho. Nyt meinaa kiehua yli vähän makaryllikäiset. Joo. Ja sitten tähän kukkosoossi purnukkaan tein jalapeno-ketsuppia. Mä en tiedä näkyykö se No näkyyhän tossa. Jalapenon palasia. Ketsuppia pistin. Ja tosissaan jalluja, en kokonaisia, mutta silppusin tuonnekin. Ja sitten purkkijallusta pistin sitä lientä pikkusen. Avot on kuulkaas hyvän makuista. Joo, minä uskon, että makaryllitkin alkavat ruveta olemaan ready, jotenka ei kun siivilän läpi ja sitten makaryllit tonne. Kas noin ja sitten vaan sekoittelemaan. Tuli tuossa mieleen, että sipulin olisi voinut kyllä laittaa vähän aikaisemmassa vaiheessakin, mutta menkö nyt tällä kertaa sitten näin. Siinä on jalapenos sipellöstä, säpellöstä ja sitten sipulia. Ja vielä pieni miksaus. No niin. Siinähän sitä nyt sitten olisi. Makaroni mössöä. Sitten tätä jalapeno ketsuppia. Tuli muuten erittäin hyvä tästä kessupista. Noin. Siellä muuten ulkona sataa vettä. Joo. Erittäin hyvä ilma. Ruokajuomaksi Marli Vital Karpalo Rypäle. Flavonoideja. Tämmöinen. Millekähän se... Millekähän se maistuu? Makaroni mössö. No hyvähän se on. Onko se nyt ennenkin tullut syötyä, mutta... Anyway. Ja veni ei. Otin lusikan. Lusikalla saa ihan kunnolla mätettyä herkkujen herkkua naamaan. Kyllä. Toimii. Oho. On tosi hyvää. Magaroni mössö. Joo. Minäpä jatkan tässä herkuttelua. Näihin makaronimössömäisiin kuviin ja tunnelmiin. Mitäpä suhari tiedät? Mitä? Ukko. Kyllä. Kaksi lautasellistähän makaronimössöä hurahti. On kyllä maha nyt niin täynnä, että tässä rokillekin laitan vähän sapuskaa, no vähän ja vähän. 400 grammaa nauran jauhelihaa. Ja sitten
kalkkunafileitä. Ohuen ohuita HK:n kalkkunafileitä. Tää ei tarvitse kuin mikrossa vähän lämmittää vaan nauran jauhelihaa. Tämä on kalkkuna jauheliha mössö. Kalkkuna file jauheliha mössö. Tiedän, nämä on Rokin herkkuja. No, eiköhän siinä nyt ole 400 grammaa jauhelihaa ja sitten kalkkunafileitä. Häiritäänpäs vähän aikaa tätä herran ruokahetkeä. Siinä on Peppi ja sitten Roki. Peppi on Rokin erittäin hyvä kaveri. Joo, antaapa suhaariuksen syödä nyt rauhassa.